Me viime syksynä selvittiin Otsamotunturin huipulle vähän päälle 400 metriin, muistaakseni. Ja se oli hyvä reissu, mutta meillä alkoi Tomin kanssa itseluottamus vähän karata käsistä. Ja jostain syystä Afrikan korkein vuori alkoi tuntua meille ihan järkevältä seuraavalta haasteelta. Siitä tämä reissu sitten alkoi. Me oltiin kuukausi Afrikassa, lähdettiin Arushaan, sieltä Kilimanjarolle ja siitä eteenpäin Nairobiin, Mombasaan, Zanzibarille ja Dar es Salaamiin. Näillä kamoilla siellä sitten selvittiin kuukausi. No niin, Afrikan reissun toinen päivä ja meidät ryöstettiin. Meidän hotellihuoneesta oltiin viety huomattava määrä käteistä, kun me oltiin kaupungilla ja tässä pätkällä puitiin sitä. Alkuperäistä ääniraitaa ei voi julkaista, koska siinä oli hieman tuohtunut fiilis ja pikkusen turhan rajua tekstiä. Mutta sitten vedettiin ässä hihasta ja saatiin lähetystyöntekijä paikalle, joka auttoi meitä sitten saamaan rahat takaisin ja majatalon omistajat järjestää meille uuden majoituksen ja kaikki meni sen puolesta hyvin ja sitten me pystyttiinkin jatkaan taas meidän matkaa. Me saapuneet tänne, mistä me lähdetään kiipeämään ja nyt ainoa duuni on juoda helvetisti vettä ja sen jälkeen vedetään tässä lounas. Liikkeelle lähdetty. Joo, nyt ollaan ensimmäisellä reitillä, ollaan tuolla sademetsissä. Oho, ei tollain kannata pitää. Ei noin päin. Ainoa huono puoli tässä nyt on, että netti ei toimi. Joo, ei ole paljon kuuluvuutta tällä vuorella, mutta ehkä me pärjätään ilman TikTokia. Ei pääse datailemaan nyt hetkeen. Niin. Katsotaan. Equality, impatience c'est du viol, like that. Ici, impatience c'est du viol. Yeah, we have another species which is important in Nigeria. Hyvä. Kato, tää on vähän maisemia. Täällä on ihan ok aamukahvimaisemat. Joo, tässä kelpaa kyllä ryystää. Meitä katsotaan täällä ihan hullua. Kavereilla on toppatakit ja toppahousut päällä, kun ne täällä painelee. Meikäläinen palaa naamasta ihan just. Aivan just täytyy käydä laittamassa aurinkorasvaa ja sitten tullaankin tähän aamupalalle ja lähdetään taas käppäilemään. Joo. Oh. Nyt on ja vihalinnuja. Oho, niinpä se onkin. Saankohan mä zoomattua? No en osaa. Mutta nyt ollaan 3700 metrissä ja aurinko paistaa ja tuolta me tultiin. Ei siellä nyt näy mitään, kun on niin pilvistä, mutta korkealla ollaan. Ei ole mitään vuoristotaudin oireita kummallakaan meistä ja huomenna jatketaan eteenpäin todennäköisesti. Eipä tässä muuta. Tästä on niin kuin puolet syöty. Noita ei voi syödä, koska sitten alkaa lentää paska. Mä oon käynyt 2 kertaa paskaa tässä puolen tunnin sisään, mun pitää käydä 3. kerran kohta vielä. Kun nää syöttää täällä, vittu ihan oikeesti. Mä söin eilen 3 kiloa ruokaa siinä 2 tuntiin.
Kyllä vaan tulee tuputtaa samalla. Juu, ja eilen syötiin aamupalasia, joka oli kans tämmönen ihan järjettömän kokoinen. Sitten syötiin välipalaksi jotain leipää ja keksejä ja pähkinöitä ja mehua ja tultiin tänne, meillä oli kanaa ja sitä ei ollut ihan niin paljon, mutta siinä oli kyljessä semmonen 2 kiloa per naama ranskalaisia. Puolen tunnin päästä teetä ja popcorneja ja sit siitä tunnin päästä ja meillä oli iltapala. No sitä vitus pakettia ja jotain vitun jauhelihakastiketta. Niin, semmonen tommonen kasas pakettia ja... Mikä hirveä olo siitä. Miltä Tomi tuntuu? Ei tunnu hyvältä. Ollaan päästy... Kääntyykö tää muuhun? Kipohutille ja Tomilla alkoi tuleen joko vuoristotaudin oireita tai sit vierotusoireita. Ei se... Vierotusoireita mistä? Vittu oluesta. Take some pills, man. Take some pills. Pills, man. Ei kelpaa. Pari ibumaksia se otti jo, niin katsotaan jos toi tosta Sä voit ostaa pakettimatkan Kilimanjarolle. Sä et voi ostaa Tyylitajua. Niin no. Joo, nyt ollaan päästy tänne huipulle. Tuolla on kyltti, joka todistaa sen, siitä on kuvat. Sinne en mene enää. Jokainen askel on tuskaa. Ja kauniit maisemat täällä on. Joo, ja tosiaan ei ollut ihan... No Vesalle oli ehkä helpompi. Meikäläisellä iski aika lujaa tässä vuorisotauta ja matkalla tänne, että ensin oli pelkkä päänsärky ja sitten iski ripuli siihen päälle ja sitten päänsärky paheni ja sitten mä aloin oksentelee. Mutta onneksi kun olin oksentanut, siis se ripuli loppui seinään. Mutta joo, että ei tää niinku, ei oo helppoa ollut mullekaan. Mulla oli vähän väsy. Uneton yö. Eli hyvä, ettei näkynyt mitään yöllä, koska tuolta me lähettiin ja tosiaan tää me kiivettiin tonne ylös asti. Herran Jumala. Lähdettiin tässä Nairobia kohti bussilla ja päästiin nyt meneen ehkä eteenpäin joku 5 minuuttia ja tässä on nyt joku ukko erittäin kiihtyneenä oviaukossa selittelemässä jotain. Katsotaan koska päästään perille. Joo. Nää äijät siis hyppäs Nyt se siisi sen kusipullon pois. Rajan jälkeen takaisin kyytiin. Tuli sieltä moottoripyörillä jostain muualta. Ja siinä ne nyt jää johonkin tällaiselle autokaupalle varmaan huoltoukoiksi. Niin, jotain vastaavaa. Tosiaan hyvin suurella todennäköisellä kyllä tullut ilman papereita, koska ennen rajaa just lähtivät vittuun. Sitten me oltiin ylitetty raja ja käyty siellä passit sun muut näyttämässä. Yhtäkkiä jätkät vaan spavnaa takaisin ja katsotaan, että jaha, mistä säijät tuli. Ja sitten toi niiden pääjehu oli hirveen onnellinen, kun se oli ihan vittu hikinen ja tuskissaan tossa istuskeli koko sen ajan, kun noi jätkät oli jossain muualla. Tää jätkä. Ei kun ei toi. Ei kun se on, tuolla se on se. No. Tämä herrasmies siis. Niin, tämä. Ostaisitko tältä herrasmieheltä käytetyn auton? Mä en ikipäivänä. Jätkä yrittäis viedä multa vittu bokseritkin jalasta, jos antaisin mahdollisuuden. Vittu.
Mä en tiedä kuuluuko tästä mitään, kun tossa toi Tuulee niin perkeleen. tuulee, mutta nyt loppu vuorilla kiipeileminen ja Nairobin slummeissa pyöriminen ja tultiin Mombasaan ottaan vähän viikko irti tällainen niin kuin auringossa. Ehdottomasti. Sitten siirryttiinkin Zanzibarille niin ottaan toinen viikko irti tällainen vähän lämpöiseen ja täällä me käytiin sitten snorklailemassa ja levytettiin oikeastaan vaan rannalla. Ei sinänsä tapahtunut mitään ihmeellistä. Juotiin pari bisseä ja nautiskeltiin elämästä. I got a phone call from India. Kaunista on. Tähän norsuovien etsintävideon päälle on hyvä jättää pikku muistijälki, kun paikallisten kanssa ihmeteltiin, kun ne ei oikein uskaltanut puhua politiikasta, mutta sitten selvisi, että 25 vuoden pressan vaalit syksyllä oli päättynyt aikamoiseen kaaukseen. Siellä oli maan suuri oppositiopuolue suljettu pois vaaleista jo ennen äänestystä ja äänestysviikoksi oltiin katkaistu koko valtiosta sähköt. Lopulta istuva pressa oli saanut 98% kaikista äänistä ja se ei tietenkään mennyt kaikille ihan läpi. Ja jengi lähti protestoimaan, niin turvallisuusjoukot oli sitten siellä siviilejä lahdannut kadulle. Tästä me sitten todettiin, että ainoa paikka, missä Tansaniassa sinänsä on toimivaa demokratiaa on valtion nimessä. Tossa oli 1,5 miljoonaa Tansanian shillingiä ja tässä on hieman aamuiset fiilikset, kun lähdettiin kohti meidän safaria. Aamunen katse. On todella aamunen katse. Nyt tuli iso jytky. Tässä jonotetaan leijonavuoroa. Ne on tuolla puun alla. Täältä näkyy tällainen ihan snadisti. Siinä niitä ne on. Vähän harjaa puuttuu. Meinaatko, ettei tuota voi mennä silittää? Ei. Vähän liian iso. Pitäisikö kysyä kokeilta? Voitko silittää? Ei mennyt savarille katsoa eläimiä. Ei mennyt savarille katsoa. Kauhea jano niillä on. Niin on. Iso kameli. On kyllä iso kameli. On näyttää persettä meille nyt just. Kaikki hyvä päättyy aikanaan, niin kuin tääkin reissu, joka oli kyllä ihan uskomaton alusta loppuun saakka. Ja tässä oli vielä meidän viimeinen hetki hakea vähän adrenaliinia, niin pistettiin turisteimmat vaatteet päälle, kun yöllä lähdettiin bussilla Dar es Salaamista kohti Kilimanjaroa ja Helsinkiä.